No niin, jännittävä jääkiekkoottelu playoff-sarjassa. Hokki, Tutohokkeen Turusta on päättynyt. Hokin voitto on 4-2. Hokki samalla kavensi niin ottelusarjaa 2-1 itsellensä. Tappiona vielä Miika Elomo, kommentit pelistä. Hyvää playoff-kiekkoa. Ja niin kuin aikaisemmin olen sanonut, niin ainoa mikä merkitsi on kiinnitykset, mitä lukemat on, niin ihan toisarvoista. Ja tänään me ei pysty ottaa kiinnitystä, Hokki otti sen. Ja nyt käsitellään, se menee sinne samaan roskakoriin, mihin ne kaksi kiinnitystä, jotka meillä jo on. Ja hyvää kiekkoilta, ei muuta, kiitos. Kotijoukkueen päävalmentaja Jari Laukkanen, sinun mietteet. No joo, kyllä ihan samaa peliä varmaan katsottiin, että hyvä tasoinen jääkiekkoottelu molemmilta joukkueilta ja molemmat joukkueet jälleen kerran pyrki pelaamaan ja silloinhan aina on mahdollisuus syntyä hyvää jääkiekkoa. Ja totta kai tämä oli iso niin kuin voitto meille, että saatiin tämä ensimmäinen kiinnitys tähän sarjaan ja sitä kautta sitten niin kuin päästään ehkä sitten niin kuin oikein kunnollakin haastamaan sitten, että kiinnitykset on 2-1 ja mun mielestä itse mietin, kun tätä sarjaa lähestyy, että kolmen pelin jälkeen tämä varmasti on jommalle kummalle 2-1, että mitään sinällään yllättävää ei varmasti ole tässä matkan varrella vielä tapahtunut. Ja nyt lähdetään kohti toista viikkoa ja se viikko nyt sitten ratkaisee sen jatkoon meniä. Ja ei mitään, pannaan päätä hetkeksi tyynyy ja sitten persettä penkkiin ja istutaan 9 tuntia bussissa ja mennään huomenna kohti Turkua. Kiitoksia. Kiitoksia päävalmentajat.